Mä oon ajatellut, että luterilainen ihme on vähän niin kuin se hetki, kun löydät karkin taskun pohjalta juuri silloin, kun on ihan hillitön karkkinälkä. Mutta näin ei ole maailmalla. Ihmeiden peräs matkustaa eri puolille Eurooppaa ihan mielettömät määrät ihmisiä. Ja niin aion tehdä minäkin. Näin on mitä ihan pieniä paikkoja maailmalla. Esimerkiksi siellä Lourdesissa jossa on joskus koettu Maria-ilmestys, niin siellä matkustaa vuosittain neljä miljoonaa ihmistä. Eikä se Fatimakaan ole yhtään sen huonompi. Sielläkin on miljoonien turistien laumat vuosittain. Ja varsinkin tänä vuonna, kun juhlitaan Fatiman ilmestyksen satavuotispäivää, siellä käy myös paavi Franciscus ja Kaisa Kariranta. Tämä videoblogi vie sut siis mukanaan Barcelonaan. Lourdesiin ja Fatimaan Portugaliin. Seuraa mun ihmeellistä matkaani täältä. Moi!